Very good morning, dearest friends, and welcome into our today's meditation. Ja sydämellisesti huomenta kaikille ja tervetuloa tähän mietiskelyymme. We will continue again talking about the virus, or trying to bring this kind of balancing energies which are at the moment needed. Me pyrimme tässä mietiskelyssä jälleen tuomaan energioita, jotka rauhoittaisivat tilannetta. As if we follow the news today, it is full of new and newer reports what is happening in whatever part of the globe. Ja tietysti nyt kuulemme koko ajan jatkuvasti uutisia, että mitä tapahtuu ympäri planeettaa. And it is a question which is difficult because the causes we have to look into the psyche of humanity and the karma of humanity. Ja näitä syitä meidän täytyy katsoa ihmiskunnan psyykkeestä ja myös ihmiskunnan karmasta. Few words before we go further. Let us listen what Master DK has been writing or saying, a few things about disease. Ja muutama sana Mestari DK:n sanoja sairauksista. And this is coming from externalization of the esoteric healing. Ja tämä tulee esoterisesta parantamisesta. It must be borne in mind, however, that where there is illness or discomfort or disease which is not related to the final dissolution, the causes thereof are to be found in many factors. On kuitenkin pidettävä mielessä, että jos sairaus tai epämukavuus tai tauti, joka ei liity lopulliseen hajoamiseen, sen syyt löytyvät monista tekijöistä. They can be found in the surroundings. Ne voivat löytyä ympäristöstä. For a number of diseases are environmental and epidemic. Sillä monet sairaudet ovat ympäristöstä johtuvia taikka sitten epidemisiä. In the tuning in of the individual to streams of poison emanating from world hate. Ihmisten virittämisessä viritys tai virittäytyminen näihin myrkyllisiin virtoihin, jotka ovat peräisin maailman vihasta, or from psychological complexes, taikka psykologisista komplekseista. We can think now what is certainly, this virus is certainly related to hatred in the world. Tämä virus todella ja varmasti liittyy ihmisissä olevaan vihaan. And in the diseases, if I may so call them, which are indigenous to the matter of which humanity has chosen to construct its physical vehicle. Taikka sairauksiin, jos haluaisimme kutsua niitä siten, jotka ovat alkuperäisesti kuuluvia substanssissa, josta ihmiskunta on päättänyt rakentaa fyysisen käyttövälineensä. Isolating it and separating it from the general substance of manifestation. Ja siten erottaen ja samalla erottaen sen manifestaatiosta, josta manifestaatio on koostunut tästä aineesta. And thus creating a type of matter which is consecrated to the task of forming the outer expression of the inward reality. Ja siten luodakseen sen tyyppisen aineen, substanssin, joka on pyhitetty siihen tehtävään, jossa muodostetaan sisäiseen todellisuuteen ulkoinen ilmaus. So here we see that the reasons, the causes of the disease and this kind of epidemical diseases are really totally over the head of humanity to discover. Ja tästä me näemme, että
ja kun on tämmöisiä epideemisiä sairauksia, niin se menee ihmiskunnan yli hilseen ymmärtää, että mikä on se todellinen syy. And thus creating, I read that. This constitutes therefore a unique and peculiar aspect of the universal substance. Tämä on siis universaalisen aineen ainutlaatuinen ja ominainen, tavallaan ihmeellinen osa. Perfected to a certain point in the last solar system, joka edellisessä aurinkokunnassa saatettiin viimeisteltyyn loppupisteeseen. And of a necessarily higher order than the substance which vibrates creatively to the call of the three subhuman kingdoms in nature. Ja joka on edellistä korkeampi substanssijärjestyksessä ja joka värähtelee luovasti 3 ihmistä alemman luomakunnan kutsulle. So the substance that humanity is using in the vehicle, in the body vehicle, in all of them, they are higher substance in order than the general matter and substance in the lower kingdoms. Eli ihmisessä oleva aine värähtelee korkeammalla tasolla kuin alemmissa luomakunnissa oleva aine. Then in the book Esoteric Psychology number 2, ja sitten taas esoterisessa psykologiassa toinen osa. The widespread disease and ill health found everywhere at this time is caused by a mass transference which is steadily going forward in the race. Tällä hetkellä kaikkialle levinneet sairaudet ja huono terveys johtuu massojen siirtymisestä toiseen tilaan, tasoon, joka etenee, tämä siirtyminen, joka etenee tasaisesti rodussa eteenpäin. Through this transference, the solar plexus center is thrown into an abnormal activity. Tämän läpisinon johdosta solar plexus-keskus saatetaan epänormaaliin aktiviteettiin. That is really easy to see in the groups of humanity. Ja tämä on todella helppoa nähdä erilaisissa ihmismassoissa ja ryhmissä. Thereby releasing all kinds of astral forces into the consciousness of man. Ja silloin siirretään ihmisen tietoisuuteen niitä kaikenlaisia astraalivoimia, jotka vapautuvat. Fear, desire of a wrong kind, pelko ja väärän tyyppinen halu, and many of the emotional characteristics which are causing people so much distress. Ja monet aivan emotionaaliset ominaisuudet, jotka aiheuttavat ihmisille todella paljon ahdistusta. This process is as follows. Ja tämä prosessi on seuraava. The consciousness first of all registers these astral impressions. Tietoisuus rekisteröi ensinnäkin nämä astraalikuvat. Then formulates them into thought forms. Sen jälkeen muotoilee ne ajatusmuodoiksi. And as energy follows thought, a vicious circle is thus set up, involving the physical body. Ja sitten ne muotoutuvat ajatusmuodoiksi ja siitä seuraa, kun energia seuraa ajatusta, syntyy noidankehään pitäen sisällään niin myös fyysisen kehon. And to what we are trying to influence is that we are trying to send forth the thought forms of positive standing. Ja se, mihinkä me pyrimme vaikuttamaan, on, että me pyrimme saattamaan positiivisen ymmärryksen ihmisissä.
ja sen positiivisen välintulon tähän noidankehään, jossa muodostuu tuo ajatusmuoto. So this thought form is now our bigger task, eli tämä ajatusmuoto on meidän suurempi haaste. If you think about that this fear cannot be chased away, and it cannot be, we have to, by law, we have to try to control the masses if the things comes really bad. Ja meidän täytyy massoja kontrolloida lailla, jos asiat menevät todella pahaksi. But the thought form behind all of this action is that thing what should be just focused upon to the future and to stand this process. Eli tuo ajatusmuoto, joka tähän liittyy, meidän tulisi vain ylläpitää tasaista asennoitumista tällä hetkellä, ettei tämä pelon ajatusmuoto saa yliotetta. So this is for us something fundamental. Tämä on siis meille jollakin tasolla perustaltaan olevia asioita. It is very good to contemplate upon that, the danger of the thought forms, because the elemental of the gaseous plane are stronger than the elementals of emotional plane. Ja tätä meidän täytyy vahtia, sillä mentaalitason elementaalit ovat voimallisempia kuin astraalitason elementaalit. And we are supposed to uplift these forces of the Agnisurians into the realm of Agnishvatas. Ja meidän täytyy Agnisurianin muodot kohottaa Agnishvattojen tietoisuuden tilaan. So now we will go into the meditation and then the alignment and the pre-meditation, and then we work with this idea of the disease and coronavirus. Ensin aloitamme tuon mietiskelyn ja sitten valmistautumisen, ja sen jälkeen siirrymme sitten tuohon varsinaiseen tehtäväämme tänä päivänä. And now a few times we breathe in white light. Muutaman kerran hengitämme valkoista valoa. And we are aware that most of the work is done on astral plane by disciples to help the Christ. Ja tiedämme, että oppilaiden suuri tehtäväkenttä on astraalitaso, jossa myös Kristus työskentelee. So we breathe in the white light into our solar plexus. Hengitämme valkoista valoa solaariseen plexukseemme. And generate the goodwill into your work, into your groups of co-disciples. Ja vedät valkoisen valon solarplexukseen ja siten hyvän tahdon työhösi ja kanssatyöntekijöihin, näihin ryhmiin. And also we send love and goodwill and light through our triangles. Ja lähetämme myös kolmioidemme kanssa rakkauden, hyvän tahdon ja valon. Shift your polarization now to mental plane where your soul works. Ja kohota nyt keskittäytymisesi, polarisaatiosi mentaalitasolle, missä sielusi tekee työtään. And now, in your own words, offer yourself to the soul for recharging. Ja nyt omin sanoin tarjoa itsesi sielullesi uudelleen voimistettavaksesi.
As we earlier mentioned, the reason for being focused on the astral plane is that a very great part of the work of returning of the Christ will affect greatly the astral plane. Syy tähän on, että hyvin suuri osa Kristuksen palun työstä vaikuttaa suuresti astraalitasoon. Disciples are therefore needed who can absorb, transmute and transfer the light. Sen vuoksi tarvitaan sellaisia oppilaita, jotka kykenevät vetämään itsensä, transmutoimaan ja kuljettamaan valon itsensä kautta. Now hold the mind steadily in the light. Nyt pidä valo vakana mielesi vakana valossa. And focus yourself as high in the head as possible. Ja fokusoi nyt niin korkealle pääkeskuksessasi kuin mahdollista. Polarize yourself consciously upon the mental plane. Polarisoidu tietoisesti mentaalitasolle, tuning out all lower vibrations and reactions, sulkien pois kaikki matalammat värähtelyt ja reaktiot. Focus on your group. Virittäydy ryhmääsi, your triangles, kolmioihesi, and the group which is now present, ja paikalla olevaan ryhmään. And now we sound the sacred word Om, audibly breathing it forth from the head to the heart. Nyt lausumme pyhän sanan ääneen, hengittäen sen ulos pääkeskuksestamme sydämeen. Sounding of the Om, its power clarifies the aura and the atmosphere. Kun lausumme Om, se puhdistaa auran ja ympäristöämme. Today the moment of adequate tension in the life of humanity has been reached. The angel of the presence and the dweller on the threshold are at grips. Tällä hetkellä on saavutettu tarpeellinen virittäytyminen, jännite ihmiskunnan elämässä. Ja siksi läsnäolon enkeli ja kynnyksen vartija ovat molemmat otteessaan. So we orient ourselves to the spiritual triad. Suuntaudumme kohti henkistä triadia through an act of the will and the imaginative use of the antakarana. Tahtomme päätöksellä ja käyttäen kuvitteellisesti antakaranaa. There is a belief in the humanity that there is the emergency of a divine force. Ihmiskunnassa on usko, että nyt tarvitaan jumalallisen voiman väliintuloa. Person or event which will bring the conflict to an end. Ihminen
taikka tapahtuma, joka toisi ihmiskunnassa olevan konfliktin loppuunsa. And that is so. The avatar who waits in his high place is on his way. Ja se on tapahtumassa. Avatara, joka odottaa korkealla tasollaan, on tulossa. If the demand is strong enough, jos kutsu on tarpeeksi korkea, and the cry clear enough, ja itku tarpeeksi selkeä, to warrant his descent and his appearance, varmistaakseen hänen laskeutumisensa ja hänen läsnäolonsa. So we focus into the work of the Christ, keskittäydymme Kristuksen työhön, in his mission, hänen missionsa, to bring heaven to earth, tuoda taivas maan päälle. And in that work we stand, ja tässä työssä me seisomme. And we align this fact what he said. Virittäydymme tähän tosiasiaan, minkä hän on sanonut. If two or more are gathered in my name, there am I. Jos kaksi tai useampi ovat kokoontuneet minun nimessäni, siellä minä olen. And let us all say together, sanokaamme nyt kaikki yhdessä. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya, ole läsnä meissä. And let us welcome his presence. Toivotamme hänen läsnäolonsa tervetulleeksi. And now when we move into our work, kun nyt aloitamme työmme, let us remember what he said, that if anything is asked in his name, and in the faith in response, that will happen. Muistakaamme se, että mitä tahansa pyydämme hänen nimessään, I'm sorry, niin, ja uskomme siihen lopputulokseen, se tulee tapahtumaan. Few words about this virus, muutamia asioita tästä viruksesta. Viruses are a group of viruses that cause diseases in mammals and birds. Koronavirukset on ryhmä viruksia, jotka aiheuttavat sairauksia imettäväisille ja linnuilla. And I really want to ask you to notice that how the mammals and birds are related together, because the devas are using the bird kingdom in order to incarnate then into the human kingdom. Huomioimme, että enkelikunnasta devat käyttävät lintuevoluutiota, kun inkarnoituvat lopulta sitten ihmisevoluutioon. In humans, coronaviruses cause respiratory tract infections that are typically mild.
Ihmisillä koronavirus aiheuttaa hengitystiesairauksia, jotka yleensä ovat lieviä. Such as the common cold, kuten tavallinen vilustuminen, through rarer forms such as SARS, MERS and so-called COVID-19 can be lethal. Vaikkakin harvemmat muodot kuten SARS, MERS ja COVID-19 voivat johtaa kuolemaan. Symptoms vary in other species. In chickens, they can cause an upper respiratory tract disease, while in cows and pigs they cause diarrhea. Oireet vaihtelevat eri lajeilla. Kanoilla ne aiheuttavat ylempien hengitystieelinten sairauksia, kun taas lehmillä ja sioilla ne aiheuttavat ripulia. And here we can notice about the center which is related to these areas. And then we see like that in the birds it is the higher vibration of energy because it is expressing the coronavirus, or the viruses are expressing in higher center. Ja huomaamme, että minkä keskuksen lähellä nämä ilmenevät, niin linnulla ilmenee korkeamman keskuksen lähellä. Coronavirus may proceed to pneumonia, and one's immune system fights against the disease. COVID-19 voi edetä keuhkokuumeeksi. Tällöin ihmisen immuunijärjestelmä taistelee kovaa virusta vastaan. And the lungs, it is related to the life force, which are our task to bring more and more life, the prana, into the human aura. Ja meidän tehtävämme on saattaa aikaan enemmän ja enemmän pranaa ihmisen auraan. So the defense of the immune system may harm even more than the virus. Joten immuunijärjestelmän vastauksesta aiheutuu enemmän eikä vähemmän tuhoa. And that is the thing what we need to understand, that this virus itself is something what our body can fight, but what it is causing at the same time is the some kind of destruction of the immune system, and that is the dangerous thing. Ja tuo koronavirus itsessään ei ole niin haitallinen tai vaarallinen, ihminen pystyy taistelemaan sitä vastaan, mutta koska siitä seuraa tuo immuunijärjestelmän tuhoutumista, niin se on se, mikä sitten on ihmiselle vaarallista. And that is how the human being is reacting to the immune system, and to that the people normally die. Ja se, millä lailla ihminen sitten reagoi tuohon immuunisysteemiin ja järjestelmään, siihen ihminen yleensä sitten menehtyy. So we have to really now try to protect our respiratory areas, ja meidän tulisi vahvistaa tuota meidän järjestelmäämme, immuunijärjestelmäämme. Everything what is making us stronger in our immune system, and that our skin is strong, niin että meidän kehomme ja myös ihomme olisi vahva. And there was one hint what our officers were given is that start to learn now that you are not touching your face. Thus via the face the viruses, not only coronavirus, but the viruses mostly gets into the body circulation. Meidän viranomaisemme sanoi vihjeenä, että opetelkaa että ette koske kasvojanne alitajuisesti, sillä kasvojen kautta suurimmaksi osaksi kaikki virukset, ei vain koronavirus, pääsevät ihmisen sisäiseen kiertoon. And we 80% touch our face unconsciously.
ja 80% koskemme kasvojamme alitajuisesti. And of course then it is the hands hygienic, which is the most important as well. Ja sitten käsien hygienia on yksi, mikä on kaikista tärkeintä. And to be aware where we go in public places, when we touch whatever surface, it can be contaminated. Ja missä tahansa me kuljemme yleisissä tiloissa, niin kaikki pinnat voivat olla sitten saastuneita. If this comes loose and very heavily distributed, it's only local nowadays, but because it is in so many places, that's why it is worth of us to concentrate upon. Ja siksi, koska se on levinnyt niin laajalle, niin meidän tulee olla huolellisia. So we work on the mental plane. Me työskentelemme mentaalitasolla. And now we will start 12 minutes silence. Nyt aloitamme 12 minuutin hiljaisuuden. And we will, everyone in our own ways, work ja työskentelemme jokainen omilla tahoillamme omin tavoin. But let us, before we start the work, focus on our soul group. Virittäytykäämme ensin meidän sieluryhmäämme. Connecting our triangles, virittäytyen kolmioihimme. The group which is now present ja ryhmään, joka on läsnä. And in the name of the Christ, Lord Maitreya, we will then ask help. And do that in your own place, in your own way, calling help. Ja nyt omalla tahollasi omin sanoin Kristuksen nimessä kutsu apua. And 12 minutes silence. Ja 12 minuutin hiljaisuus.
And stage 2 in this same work, tässä samassa työssä vaihe toinen. Focus on your own country. Virittäydy nyt omaan maahasi. DK says, mestari DK sanoo, because the astral conditions of fear, worry and irritation are so widespread today that they might be regarded as epidemic in a planetary sense. Koska pelon, huolen ja ärsytyksen astraaliset olosuhteet ovat niin laajalle nykyään levinneet, että niitä voidaan pitää planetaarisessa merkityksessä epidemiana. And that is causing then these epidemic diseases because the transference is going through from the astral plane to the mental plane. Ja tuo siirroson läpisiirtymä on tapahtumassa astraalitasolta mentaalitasolle, where the humanity should become polarized, jonka ihmiskunnan tulisi tulla polarisoituneeksi. So all the aspirants and disciples has to contemplate this part, because upon that group, upon aspirants and disciples are great, we can say, responsibility to make this transference in themselves. Ja tämä siirtyminen täytyy tapahtua aspiranteissa ja oppilaissa. So the key thing how this coronavirus will be spread around are now the group of world disciples, aspirants, the men and women of goodwill. Ja tuo avainasia on nyt maailmanryhmä ja aspirantit ja oppilaat ja hyvän tahdon miehet ja naiset. So let us now stand focused in our country, ja nyt olemme virittäytyneenä omaan maahamme. Align with the solar angel. Virittäydy aurinkoenkeliin of your country, omaan maamme kansallissieluun. And if you are capable or that is possible for you, start to create triangles to keep the balance in your country. Jos on mahdollista, ala kerätä kolmioryhmiä pitämään tasapainoa omassa maassasi. Let us understand now that it is not wise to make any kind of inner visualized borders. Nyt ei ole viisasta tehdä minkäännäköisiä sisäisiä visualisoitioita, johon rakennetaan rajoja. We are moving in humanity to the greater step of awareness. Me nyt olemme siirtymässä ihmiskunnassa suurempaan ymmärrykseen. This is the time of the forerunner and the globe has to become unified. Tämä on aika edelläkävijöiden ja sen tähden ihmiskunnan tulee tulla yhä enemmän yhdeksi. And all of these things like the disease now is the work of Sanat Kumara, ja kaikki tämä, mitä nyt tapahtuu, tällaiset suuret epidemiset sairaudet on Sanat Kumarasta lähtöisin. The new energy is descending
and it is causing all kinds of effects. Nämä uudet energiat ovat laskeutumassa ja ne saavat aikaan erilaisia muutoksia. The inadequate forms are going to be eliminated. Myöskin muodot, joita ei tarvita, ne eliminoidaan pois. And we have to understand they are not just those physical forms that we see. Meidän täytyy ymmärtää, että ne eivät ole fyysisiä muotoja pelkästään, jotka näkyvät, but these inner forms that we have in our, for instance, in our aura, vaan niitä sisäisiä muotoja, jotka ovat myös meidän aurassamme. So we see the world group all over, unified in our action and intention. Näemme maailmanryhmän nyt yhdistyneenä toiminnassamme ja aikomuksessamme. And we can call the Holy Spirit to descend. Voimme kutsua hyvän pyhän hengen laskeutumaan and heal the world ja parantamaan maailmaa. Heal the wounds in humanity, in fear, worry and irritation, jossa pelko, huolet ja ärsytys puhdistuvat. We visualize the sun which is rising on the horizon. Näemme kuinka aurinko nousee horisontista. And the group is gathered in the sacred circle. Ja ryhmä on kokoontunut pyhän piiriin. In the silent sacred circle, hiljaiseen pyhän piiriin. And is absorbing the rays of the sun. Ja imevät itsensä auringon säteet. And becomes radiatory ja tulee säteileväksi. The solution which is in hierarchy, in the plan, ja niin tuo ratkaisu, joka on hierarkiassa ja suunnitelmassa, is going poured forth through the group. Säteilee ja vuodattuu ulos ryhmästä. And in the heart of the group is unified intention. Ja ryhmän sydämessä on yhdistynyt aikomus. And we sound the mantra of unification. Lausumme yhdentymisen mantran. Seek to love, not hate. I seek to serve and not exact due service. I seek to heal, not hurt. Let pain bring due reward of light and love. Let the soul
vision come, and inside let the future stand revealed. Let inner union demonstrate, and outer cleavages be gone. Let love prevail, let all men love. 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 We visualize the Christ in the heart of humanity and in the heart of every country. Näemme Kristuksen ihmiskunnan sydämessä ja jokaisen maan sydämessä. We have a group which we call the Esoteric United Nations. Meillä on ryhmä, jota kutsumme esoteeriseksi yhdistyneeksi kansakunnaksi. And this week we had the countries. And when I say the name of the country, please see the Christ in the heart of that country. Ja kun sanon tuon nimen, niin näe Kristus näiden maiden sydämessä. This is just going through again our work. Ja tämä on myös, että käymme läpi työmme lyhykäisesti. Thailand. United Kingdom. France. Italy. Tanzania. South Africa. And we visualize in the center of the triangle of these three countries, USA, UK, Russia. Visualisoimme Kristuksen tämän kolmion keskelle, USA, Englanti ja Venäjä. Visualize that the groups of disciples are lighting the light for humanity to show the way what to take. Näkäämme, että oppilaat sytyttävät liekin valon, mitä tietä kulkea ihmiskunnalle. And we realize that the new world is on our hands. Näemme, että uusi maa on meidän käsissämme.
All our effort is for that this planet becomes sacred. Kaikki työmme liittyy siihen, että tästä planeetasta tulee pyhää. All our effort is for that, for the coming of the great avatar of love. Ja kaikki työmme pohjautuu suuren rakkauden avataran tulemiseen. We thank you, dearest friends. Kiitämme teitä, rakkaat ystävät. Thank you for your presence. Thank you for your care. Kiitämme läsnäolostanne ja siitä, että välitätte. So we close for today. Ja nyt suljemme tämän mietiskelyn and we welcome you again tomorrow to contemplate and put our support for invoking resources and money for the hierarchical work. Ja kutsumme teidät jälleen huomenna työhön, kutsumaan varantoja ja rahaa hierarkiseen työhön. And we start again at 6 a.m. GMT. Aloitamme jälleen kello 8 huomenna aamuna. Lots of love, lots of gratitude, lots of blessings, paljon rakkautta, siunauksia ja kiitokset. Namaste from Finland.
true.